Morjes, morjes, tässä on Korreli taas pitkästä aikaa. Eli videon aiheena tällä kertaa on Dragel Warlord Class, vaikka se kuuluisi varmaan näin tämä Dragel Warlord Class, mutta sillä nyt ei ole niin paljon merkitystä. Elikäs, tämä klassi tuli noin pari viikkoa sitten, ja tästä on tulossa ilmeisesti, pitäisi ainakin Design Notesin mukaan tulla tämmönen farmattama versio myös. Tällä hetkellä tästä on kaksi versiota, toinen on AC-versio, joka maksaa 2000 AC:tä, ja toinen taas on Legend-versio, eli niille, ketkä ovat ostaneet Legendin niin sanotusti, tai Membershipin, niin voivat ostaa tämän 100 000 tavallisella coinsilla. Ja sen saa ostettua tällä hetkellä ainakin tästä Clash Shopista, että sieltä se kannattaa hommata sitten, jos hommaa. Siinä on 2000 AC:tä tämä. 100 000 tämä, joka minulla on, koska 2000 en maksa, koska ei ole pakko. Mutta sitten se farmattava versio tulee jossain vaiheessa ja sitä voi sitten alkaa farmaamaan, kun se tulee. Sen käsittääkseni on ihan samanlainen kuin tämä, mutta farmattava versio. En sitten tiedä, että onko nimi vaihdettu tai muuta, mutta sen näkee sitten, kun se tulee jossain vaiheessa. Ei sitä sen enempää. Tosiaankin tämä on klassi, joka keskittyy Design Notesin mukaan tuohon kriittiseen damageen, että sitä kannattaa sitten niin kuin, tai siis mitä, mä en oikeastaan tiedä mitä mä olen äsken sanomassa, mutta unohdin, että kannattaa hommata semmoset enhancementsit, mitkä sitten nostaa critical damagea, eli tietysti kyseessähän on nämä kuuluisat lucky enhancementsit, mitä käytetään aika paljon. Minä itse en käytä nyt muuta kuin aseessa lucky enhancementsia. Ja sitten, no muut vatkin. Aha. Joo. Muut ovatkin sitten fighteria. On ilmeisesti käynyt sellainen moka, että en ole laittanut lainkaan enhancementsia tähän armoriin. Joka saattoi selittää sen, että minkä takia mä tein niin huonoa damagea viime kerralla, kun mä kehitin tämän meidän rank 10 tuolla Nightmare-paikassa, niin mä ihmettelin, että onko tää klassi nyt, mä ihmettelin oikeesti sitä, että eikä tää klassi nyt näin huono. Tää tuntui siis älyttömän huonolta, vaikka sitä oli designoitsissa vähän niinku kehuttu, mutta se selittääkin, kun level 1 tuo armori. Mutta korjataan se nyt, mä laitan siihen lakin myös. Olisin voinut laittaa siihen vaikka fighterin, mutta laitan nyt sielläkin, jos se helpottaa. Tai parantaa tätä klassia. Siinä on nyt kaksi fighteria ja kaksi lakia, niin pitäisi olla ihan ok. Mennäänpä sitten Piratesiin. Piratesiin kirjoitin väärin, kun olin julkarissa. Piratesiin tosiaankin. Täällä esittelen nämä skillit. Joillekin klassi on jo tuttu kyllä. Sitten kannattaa tässä vaiheessa ehkä lopettaa videon katsominen jo. No ei ehkä kuitenkaan. Tosiaankin ensimmäinen skilli, tai ei skilli, autoatakki. Vähän erikoisempi tämäkin autoatakki, eli tekee 150 damagea. Eli normaalisti hän tekee sen 100. Eli se on vähän erilaisempi sitten. Ja sitten voidaankin katsoa tässä välissä statsit oikeastaan, ennen kuin siirrytään skilleihin varsinaisesti. Tällä näköistä nyt näyttää. Siinä on DPS tuollainen ja mulla on, en nyt tiedä millainen aika stablea se. Ei nyt mikään stablenista päästä, mutta aika stable joka tapauksessa. Attack power 564 ja spell power täytyy kyllä olla pieni, kun ei sen sitä tarvita edes, sitä kannattaa olla pieni. Sehän kertoo vaan, että enhancementsit on ihan väärät, jos on aika iso. Ehkä. Paitsi jos on lakia, niin sitten lakia ja kaikki, niin sitten on aika tasaiset. Attack power, spell power. Pitäis ainakin olla aika tasaista. Muuten statsit on ihan suht ok. Kritiikaali nyt 24%, no
kritiikaaliin kannattaa keskittyä. Ja sitten täytyy vähän niitä vaihdella näitä enhancementseja, jos ei tunnu hyviltä. Mä nyt en tiedä mitkä ovat parhaat enhancementsit, mutta lakia ja fighteria kannattaa kuitenkin laittaa. Ja sitten kokeilla. Kaikki edes välitä oikeasti siitä, että millaiset ne enhancementsit on. Laittaa vaan sitten lakia, jos tuntuu siltä. Mutta kuitenkin, kun skillit on fyysisiä, niin kannattaa laittaa sitä fighteria ainakin. Tietysti tämä Magicalin tilaan, tai Wizardin tilalle. Kukaan nyt laittaisi Wizardia tälle klassille kuitenkaan. No niin, ensimmäinen skilli, Strengthened Strike, on siis tällainen, joka kuluttaa 15 manaa ja siinä on 3 sekunnin cooldowni. Tap into your warlord strength to deal 200% attack damage to your target. You intimidate your foe, reducing any physical damage they deal by 7% for 10 seconds, stacks up to 5. Elikäs, lukee aika selvästi. Tämä on tosi yksinkertainen klassi omasta mielestäni. Se tekee se 200% damagea viholliseen ja vähentää vihollisen aiheuttamaa fyysistä damagea. Huom, fyysistä damagea, eli tyyliin eli kaikkien tämmöisten hirviöiden oikeastaan. 7% 10 sekunnin ajaksi. Ja tämä ilmeisesti tarkoittaa sitä, kun siinä lukee, että stacks up to 5, niin todennäköisesti se tarkoittaa sitä, tai ainakin pitäisi tarkoittaa, koska ei tuolla stackilla ole oikeastaan mitään merkitystä sitten. Niin se on varmaankin sellaista, että se on 7, sitten plus 7, plus 7, plus 7. Eli maksimissaan, se on sitten maksimissaan 35% kai pitäisi olla, mikäli se menee tolleen. Jos se ei mene, niin sitten ei mene. 35% maksimissaan pitäisi olla se vähennetty damage. Eli ihan hyödyllinen sinänsä. Sitten seuraava skilli on Rage Strike. 20 manaa kuluttaa ja 20 sekunnin cooldowni. Niin. You rage at everyone around you, stuns up to 3 targets. 4-3 seconds. Your boiling blood heals your wounds, applying hot for 15 seconds. Huom, hot. Heal over time. Tai healing over time, kumpi se onkaan. Elikäs. Ja tosiaankin se tunnaa maksimissaan 3 vihollista 3 sekunnin ajaksi. Your boiling blood heals your wounds, applying hot. Ja sit se antaa sulle tuon healing over timing 15 sekunnin ajaksi. Ei se sen kummallisempi skilli oikeastaan ole sitten, että siinä ei paljon kerrottavaa. Kuten sanoin, hyvin yksinkertainen klassi loppujen lopuksi. Ja sitten onkin Strikes of Expertise, 18 manakulutus ja 15 sekunnin cooldowni. Warlords experience on the battlefield allow them to position themselves to perfectly land attacks. Applies prepared strike, making any orders done in the next 5 seconds always hit and cry crit. Tarkoitan. Mitähän tämä skill sitten tekee? No toi ensimmäinen lause nyt ei kerro oikeastaan mitään. No se laittaa viholliseen tai itsesi, ei tässä ole oikein selvää vielä. Prepared striking. No, se selittää, oikeastaan selittää, se kertoo sen, että jokainen autoattakki seuraava 5 sekunnin ajaksi aina osuu ja on kritikaalinen. Eli se on, kertoo aika paljon. Eli tällä vielä yksinkertaisemmin, tai tällä niin kuin toistan vielä, että jokainen seuraava autoattakki, minkä sä vihollisen niin kuin isket 5 sekunnin ajan, niin osuu ja tekee kritikaaliskun. Ja se varmaan, tää on varmaan se skilli, minkä takia kannattaa ollakin kritikaalia paljon. Critical chancea. Eikö sitä ollut sitä?
Joo. Ja sitä critical damagea tietysti. Se oli sellainen. Mukavalta kuulosta tuntuu tää klassi siis. Ja sitten viimeinen skilli, Enter the Arena. 30 manaa kuluttaa ja 25 sekunnin cooldowni siinä on. Challenge your opponent's deals 100% damage and applies Master of the Arena, reducing all physical damage taken by 50% for 15 seconds. Tääkin on hyvin yksinkertainen skilli. Ja siinä on aika jännä animaatio. Se on varmaan aika ikävä, jos moni pelaaja tekee sen saman skillin samassa paikassa. Eli se tekee vihollisen 100% damagea ja käynnistää, voisi tässä sanoa tällä käyttää käynnistää sanaa. Käynnistää Master of the Arena, joka vähentää kaikkea tätä fyysistä damagea 50% 15 sekunnin ajaksi. Eli tällaista. Hyvä skilli myöskin. Ja siis tarkoittaa siis sitä damagea, mitä sä otat. Eli vähentää sitä. 50% on aika paljon. Jos siihen lisätään vielä tämä, jos nää stakkaa yhdessä. En tiedä, kai ne stakkaa. Siinä on vaan se ero, että tää vähentää sitä damagea, minkä vihollinen tekee, ja tää vähentää taas sitä damagea, mitä sä otat. Siinä on se tietysti se pieni ero. Tavallaan. Okei. Ei siitä sen enempää varmaan sitten, että aika yksinkertaiselta käsiltä tuntuu. Kattoo vaan, ettei mana lopu. Ja se, että hän saa takas sillai. No, ihan toiset perut. Mitään kummallisempia. Yleisiä tapoja saada manaa takas. Noniin, sitten se klassi voisi täällä vähän näyttää täällä yläkerrassa, koska täällä on 3 vihollista. Niin. Tää ei välttämättä, no se nähdään sitten kohta, että miten tää sopii bossien tappamiseen. Mutta tekeekö, mä en testaa nyt nää skillit vielä. Tää tekee ilmeisesti, joo, tää iskee yhteen viholliseen. Tää on sitten 3 viholliseen, eli okei. Eli miten mä aloittaisin käyttämään tätä klassia, niin ensinnäkin todennäköisesti käyttäisin tätä. No, se on ihan ihmisestäkin, saa itse päättää, mutta mä aloittaisin tällä. Tällä tuota noin. Tai sitten tällä. Se on aika kinkkistä muuta. Saa päättää itse. Tässä on aika monta vaihtoehtoa, millä oikeastaan aloittaa. Onko sitten tämä. Ihan oikeesti tässä on niin monta vaihtoehtoa. Mutta tätä ei ehkä kannata käyttää. Tätä en mä tiedä. Kyllä tätäkin voisi oikeastaan käyttää ensimmäistä. Mä aloittaisin tällä skillillä ensimmäisten ja sitten mä ottaisin tämän seuraavaksi. Sen jälkeen sitten vaikka no ei se. Kannattaa vaan tehdä sillä, että tämä, sitten tämä ja tämä, että se on oikeastaan, siinä järjestyksellä oikeastaan paljon on merkitystä, se täytyy sitten säädellä sitä manan kulutusta sitten, kun alkaa olemaan vähissä. Mutta kuitenkin 3, 2, 4 ja sitten 5. Ja 2 käytetään sitten aina, kun on mahdollista, eli vaikka siis 2 käytetään aina kun mahdollista. Paitsi tietenkin jos haluaa päässä sä lasket, koska 10 sekuntia on mennyt, niin sitten kannattaa. Sitten voi käyttää tätä vähän harvemmin. Tai 3, 4, 5 tälleen. Tai sitten ihan missä järjestyksessä haluaa vaan. Se niin merkitystä on. Mutta 3:llä aloittaisin juuri, kun se iskee monen vihollisen saman aikaan. Tietysti jos haluaa sillä, että ei ota paljon damagea, niin voi tietysti ottaa 3 ja 5 sitten, 5 seuraavaksi.
No niin, tästä tässä. Aloitan nyt siinä järjestyksessä, kun sanoin. Ei osu noihin muihin vihollisiin näemmä. No. Ei tässä kyllä pysty muita skillejä nyt käyttämäänkö. Mana tuntuu loppuun aika nopeasti. Miten jää sitäkin saa takas? Tietysti tämä manan kulutus vähän huonosti sä tätä manaa takas vähän tuntuu, että kun käytit kaikkia skillejä, niin heti meni kaikki manat. Nyt tässä alkaa miettimään sitä, että kannattaako kaikkia skillejä käyttää oikeasti, koska manat meni nyt jo. Ja tästä alkaa kuitenkin viiteen, että nämä manakulutuksen oikeastaan on aika isot. Viimeinen skilli vie aika paljon manaa. Mä menen tänne alas, katsotaan osuks mä nyt noihin edes näihin kahteen samaan aikaan. Se on kolmeen vihollisen maksimissa. Aika huonosti ottaa noihin. Aika lyhyt rangi täytyy sanoa. Ei kuitenkaan mun suosikkiklassi ole sillä, että kun mä käytin tätä tuolla, niin ei ole ihan parhaimmista päästä omasta mielestäni. Siis mä en oikeastaan koskaan ollut tämmöisten niinku fyysisten physical classien ystävä oikeastaan. Mutta juurikin sen takia, että niissä on tää ärsyttävä, että täytyy mennä vihollisen viereen aina melkeinpä. Mutta nyt testataan tätä tällä bossilla ja tuolla huomasit, että ei kaikki skillejä oikein voi käyttää. Kuluu mana nopeasti, tai voi käyttää, mutta mana kuluu aika kovaa tahtia. Nyt testataan sitten tätä. Sama juttu. Aloitetaan kolmosella vaikka, mennään kakkoseen. Sitten otetaan vaikka toi vitonen tuossa vaiheessa, vaikka se on ihan hyödytöntä varmaan. Nyt on mana, aika jännää. No. Aika kivasti tulee, kun näitä kritiikaliskuja täytyy tunnustaa. Sitten nelosta uudestaan. Toi vitonen ei ehkä oo kauhean välttämätön. Riippuen tilanteesta, että se riippuu bossistakin aika lailla. Mitäs tää kolmonen teki sitten Anto Healia? No joo. Toi kolmonen ja vitonen on ehkä semmosia, mitä ei välttämättä kauhean harvoin kannata käyttää kyllä, että kun ne ei vaikuta damakeen sitten. Et toinen tekee nyt 100% damakea, mutta se ei vaikuta sitten damakeen, mitä sä teet viholliseen. Että kolmonen ja nelonen on sitten... Kolmonen ja nelonen ovat sitten ehkä ne tärkeimmät skillit tälle, että jos kuvitellaan... No sanotaan tällä, että kolmosta ja nelosta tarpeen mukaan. Sitten tää manakulutus, se voi saada kuriin ehkä sitten jos vaihtaa jotain ihan enhancementseja, mutta en nyt niitä ala vaihtelemaan. Mä oon käyttänyt varmaan ehkä liian monta kertaa tota kakkosta. Mut kun ei viitti päässänsä koko ajan laskee, että koska se 10 sekuntia on mennyt. Tuo 5 sekuntia on aika lyhyt aika muuten, täytyy sanoa. Sillä, että... Se on oikeesti hurja lyhyt aika. Katsotaan kun nyt kertaa mä ehdin. Ei siinä ehdi, kun maksimissaan 2 kertaa. Ehkä pää tekee autoa takilla jotain. Koska jos sä käytät jotain skilliä, niin sit se on ehkä 1 kerta. No, en ymmärrä. Sekin kuluttaa jo aika paljon manaa, 18 tommosesta. Mutta, no se on varma osuma myös, että no... Se on varmaan semmonen, että silloin ei kannata käyttää mitään skilliä sitten, kun käyttää tätä nelosta, että... Antaa autoatakin hoitaa se. Mutta joo, tämä on sitten tässä tämä video, että
hommatkaa jos haluatte. Ja Glassi nyt kummosista kumminkaan kummonen ole, että skillijärjestys tosiaankin on sellainen, että saitte sitten muuttaa sitä järjestystä jos haluaa, mutta aloittaisin nyt tällä. Joo, mä jätän nyt tämän kolmosen ja vitosen kokonaan pois. Aloittaa nyt tällä kakkosella sitten ja sen jälkeen nelosta, jonka jälkeen no, vitosta ja kolmosta jos haluaa, jos kokee tarpeelliseksi ne. Se riippuu ihan vastustajastakin, että kuinka paha vastustaja on, että kuinka paljon vihollinen tekee damagea. Se riippuu ihan siitäkin. Mutta PvP:ssä ainakin tulee ihan varmasti käytettyä sitten näitä kaikkia, mä oon aika varma siitä. Mutta kuvitellaan, jos bossia vastaan tappelee, niin kolmonen ja vitonen ihan ok sitten. Tarpeen mukaan tietysti. Mutta kakkonen, nelonen ja kakkosta aina kun vaan pystyy ja sitten stoppaa siihen vitoseen. Paitsi jos ei halua laskea päässä sitä 10 sekuntia sun muuta, niin sitten koko ajan käyttää kakkosta ja nelosta ja kakkosta nyt aina kun pystyy, se on ihan hyvä. Nelosen jälkeen ehkä saattaa olla parempi, huomenna saattaa olla parempi, että ei käytä skilliä ennen kuin se on kadonnut. Eli ei käytä mitään tällaista skilliä ennen kuin tää on haihtunut tää Prepared Strike. Koska se on vähän niin kuin on aika turha sitten, että kun se on, se lukee any autos done, niin se on tarkoittaa vaan autoatakkia. Tän, ainakin tän descriptionin mukaan, kuvauksen mukaan siis. Eli se tekee sitten 150 damagen autokrit. Tai siis crit, critical damagea. Kakkonen, nelonen, aina kun pystyy. Ja kolmosta ja vitosta tarpeen mukaan. Tää on aika yksinkertaista tällä loppujen lopuksi. Ja PvP:ssä kaikkia tietysti, se nyt on aika selvä juttu. Tai niin, joo, kyllä sitä kannattaa. Se riippuu kyllä vastustajastakin PvP:ssä, että tekeekö se sitten fyysistä damagea vai sitä taikadamagea. Mutta joo. Toivottavasti tästä videosta ei tullut kauan pitkä. Kiitos kun katsoitte. Korreli kiittää ja kuittaa. Morjes.